mua että taas mennä. Mä oon minkään, kun on niin paljon asiaa. Sit kun joutuu poistelemaan tästä puhelimesta kaikkea, niin sit se asia niin kuin häviää, vaikka yrittää sille ajattelematta tehdä. Mut tätä. Niinpä, mä sieltä tuli bonus kun taas. Mä niin varmaan meillä se puhuu tossa veikkauksesta jota pahaa, mutta ei kun, no sama kurjuhan se nykyään. Mut niillä on ilmeisesti niillä on jonkunlainen telepatia jo nykyään, kun yllättävän hyvin ne hiffaa, että heti me on sanomassa jotain, niin Kaijani tapoi, niin sit sen tapoi. En tiedä, mutta tässä aikaa vierähtänyt tässä pelikoneen, niin kuin vielä perataan tuossa 26 euroa saldo. Et joku voisi sanoa, että no ainakin saa pelata. Mä oon kuullut tämän monen kertaan. Sai. Mihin sen ajan haluan käyttää. Sehän on selvä. Tää varmaan alkaa jostain rahajutuista. Koko pelaaminen. Vittu, et voi. Nyt jos joku vähäkin niin alkaa funtsia, istata alas kaikki. Ei tästä niin paljon fyrkkää, että tää niin elämä mullistaa. Niin voi ikinä tulla. Mutta jos tulis, niin siellä laitetaan takasta. Mut joo, ei tätä rahan takia tehdä. Olis se vihkeetä, jos joku vittu rahan takia alkaisi tekemään kielessä. Häviäis tää sielu tästä. Niin, mulla on yksi kaveri, semmonen palettitanssija jääpä. Mä en oo pitää vähän keskittyä tähän. Ei. Niin. En mä tiiä. Se tuli vittuun tuolle oikein valita. Niin, se myi kerran sijaluun. Tosi inhottava kuin ihminen sijaluun. Se ei tarvi siihen edes semmosen kiiltävä palkohampaisen jääpäminen. Mä oon saanut terveyttyä, niin se vähän vilautteli. Voi ymmärtää paletissi on vähän niinku... Se on vähän niinku vähän semmosessa kuplassa siellä elättiä, kun se on siellä niinku ihan huipulle tolleen. Sit se tulit tänne normaaliin maailmaan, tai kukaan mitään sanomaan, kun se voi olla paletti, mikä on se normaali maailma. Se joutuu pois siitä normaalista maailmaa. Sit se haet vähän paikkaa siellä kaikki. Sit tulee joku tommonen pilkkusilmäinen, eikö hampainen kissamies niin. Vähän se visaa vilauttelee sulle. Ja noin poispäin, niin en mä tiedä. Saattaa se sielun myyä, en mä tiedä. Oon me itsekin myynyt sielun joskus. Mun pienemmin seri sen. Ihmisiä tässä vaan olla. Osataan sitten tanssia paletti tai ei. Joku pointti mulla oli tässä, mitä ihan hetki funtsi, niin tätä peliä syödä. Jos tässä alkaa miettiä tuntipalkkaa ja kaikkea, niin ei tää nyt hirveästi niinku, en tiiä. On tää kevyempää hommaa kuin vaikka tossa niinku tommonen telineitten kasa. Se kun sä vaan painelet nappia. Tarpeeksi kun treenaat, niin otat niinku se silkki kerto mulle sitten laittaa linkin. Se jääpä Tetrisiä. Sillä on se villakin. Tässä voisi alkaa tekemään sitä kanssa. En tiedä. Ja yritän tästä toipua pikkuhiljaa tästä mikä se oli vittu? Pelu, en muista enää. Gambler's Fallacy. Minä muistan sen englanniksi, pikkuhiljaa muistia. Muisti on semmoinen, että se toimii eri kieli. Niin me nyt tarkoitan. Joo, ei mitään. Sä oot sinne Nasalle ja Petskulle terveisiin. En tiedä. Nasankaan kun nähdään, niin voi olla, että jonataan niin paljon, että pistetään posliin lentämään. Näin, joke. Ja katsotaan. Nyt on siistiä, jos jäätät siitä. Mun blogiin. Ei mitään.
Meitsi pitää varmaan lopettaa, niin ei mulla pian lopettaa. Ei mulla edes pian aloittaa, ei kukaan voi lopettaa. Itsehän mä sen lopettaa ja aloittaa. Niin kuin te kaikki. Tässä tullaan taas siihen Jessen elämäntaitoblogiin. Kyllä se nimi on ihan aiheesta. Heissaan.